Hyvää iltaa kaikille. Olen ylilääkäri Maija Itälä-Remes TYKSistä ja hoidan verisyöpiä. Tässä esityksessä puhun uusista hoitomuodoista ja pääasiassa CAR-T-soluhoidoista, jotka ovat tulossa. Alkuun muutama sana kantasolusiirroista. Ja muutama sana taustasta, eli mistä on kyse, mitä tarkoitetaan verisyövillä. Verisyöpiin kuuluu leukemioita, lymfoomia eli imusolmukesyöpiä ja multippelimyelooma. Leukemioita ja lymfoomia on monia eri alatyyppejä. Ne jaetaan kahteen päätyyppiin, eli leukemiat akuutteihin leukemioihin ja kroonisiin, lymfoomat nopeakasvuisiin ja hidaskasvuisiin. Ja näistä krooniset ja hidaskasvuiset lymfoomat ovat sellaisia, jotka eivät aina tarvitse edes hoitoa ollenkaan, vaan niitä voidaan seurata. Toisaalta niihin on monia lääkkeitä olemassa. Sen sijaan akuutit leukemiat ja nopeakasvuiset aggressiiviset lymfoomat ovat sellaisia, että ne pitää aina pyrkiä hoitamaan, parantamaan pysyvästi. Niiden kanssa ei voi elää sillä tavalla kuin kroonisten veritautien kanssa. Ja vastapainona verisyöville ovat kiinteät kasvaimet, kuten juuri äsken aiheena ollut suolistosyöpä. Ja niiden hoitona on aina leikkaus. Sen sijaan verisyövät ovat lähes aina levinneitä. Ainoastaan jotkin lymfoomat voivat olla paikallisia ja ehkä kirurgisesti hoidettavissa. Verisyöpien hoidon kulmakivi edelleenkin on kemoterapia, eli sytostaatit, solunsalpaajat, solumyrkyt. Ja niiden tunnetut haittavaikutukset ovat pahoinvointi, hiusten lähtö ja infektiot. Kemoterapia ei aina paranna, se ei kaikilla tehoa, ja silloin tarvitaan useissa tapauksissa luutimen siirtoa, eli kantasolusiirtoa, ja silloin kun tämmöinen kantasolusiirto tehdään vieraalta terveeltä luovuttajalta, puhutaan allogeenisesta siirrosta. Ja luutimen siirrossa pyritään tuhoamaan se sairas luudinsolukko, josta syöpäsolut on lähtöisin. Kaikki veri muodostuu luiden sisällä, luu ytimessä. Sieltä on lähtöisin kaikki verisolut ja myöskin verisyöpäsolut. Ja luuytimen siirrossa terveeltä luovuttajalta kerätään luuytimen soluja ja ne siirretään potilaalle. Ne voidaan ihan tiputtaa verisuoneen, solut hakeutuvat automaattisesti luutimeen ja tarttuvat sinne ja alkavat muodostaa uutta luudinta ja uusia verisoluja. Ja tässä näyttää tai nähdään mikroskooppikuva, miltä luudin näyttää. Siellä on tällaisia luupalkkeja, sitten on tämmöisiä valkoisia rasvapallukoita, ja näiden välissä on verta muodostavaa solukkoa. Tässä on muutamia kuvia siitä, miten luudinta kerätään. Ihan neulalla mennään luun läpi luutimeen. Tavallisesti selän puolelta suoliluusta kerätään noin litran verran luudinta. Näyttää suunnilleen veripussilta. Ja tämä sitten tiputetaan potilaalle. Nykyään useammin verta muodostavat kantasolut kerätään verestä. Nykytekniikalla se onnistuu solunerottelijakoneella. Ja tässä nähdään, että potilaalla on asennettu kanyylit molempiin kyynärtaipeisiin. Toista kanyyliä pitkin veri kulkee tänne solunerottelijakoneeseen, joka erottelee sieltä verta muodostavat kantasolut ja sitten palauttaa toista letkua pitkin lopun veren potilaaseen tai luovuttajan takaisin. Tässä siis terve luovuttaja.
Ja jotta kantasolusiirtoon päästään, niin tarvitaan se terve luovuttaja. Perinteisesti alkujaan käytettiin kudostyypiltään identtistä sisarusta, mutta sellainen löytyy vain harvalle potilaalle. 90-luvun alusta lähtien on voitu käyttää kantasolurekisterien vapaaehtoisluovuttajia. Näitä on maailmanlaajuisissa rekistereissä jo kymmeniä miljoonia, ja sieltä saattaa löytyä kudostyypiltään riittävän sopiva, joskaan ei koskaan tietysti identtinen luovuttaja. Jos on harvinainen kudostyyppi, mikä ei ole kovin poikkeuksellista, niin silloin kolmas vaihtoehto on haploidenttinen luovuttaja, ja sen takia nyt tämän aiheen otin tässä esille. Se on melko uutta, eli joitakin vuosia sitten havaittiin, että jos kudostyyppi on puoliksi sopiva, tällainen puoli-identtinen, niin silloin voidaan käyttää tällaista osin epäsopivaa luovuttajaa. Ja tällainen puoliksi identtinen luovuttaja on aina äiti tai isä tai sitten lapsi. Meillä jos käytetään haploidenttistä luovuttajaa, niin käytetään täysi-ikäisiä lapsia ainoastaan. Ja sisaruksissa voi olla, jos ei löydy identtistä sisarusta, niin voi löytyä sitten tämmöinen puoliksi sopiva. Ja vielä uudempi havainto on se, että tämmöinen luovuttajaksi kelpaava voi löytyä vähän kauempaakin suvusta, eli vanhempien sisaruksista tai serkuista, omista serkuista tai potilaan serkuista saattaa löytyä sopiva. Ja yllätys on ollut se, että nämä haploidenttiset siirrot menevät aika hyvin, eivät mitenkään huonommin kuin ne siirrot, joissa on käytetty perinteisiä luovuttajia. Ja mielenkiintoista on se, että erityisesti iäkkäillä potilailla, joilla kantasolusiirtoa ei ole usein voitu tehdä huomattavien riskien takia, niin haploidenttisessä siirrossa näitä vaikeita käänteishylintäreaktioita on jopa vähemmän. Ja tästä tyksissä teemme tutkimusta. Meillä on aika paljon kokemusta näistä haploidenttisistä kantasolusiirroista. Ne ei ihan yksinkertaisia ole, hieman vaativampia kuin nämä muut kantasolusiirrot. Mutta sitten päivän varsinaiseen aiheeseen, eli karteesoluhoitoihin. Tästä varmaan moni on kuullutkin, siitä on jonkin verran uutisoitu meilläkin, mutta maailmalla kyllä vielä enemmän siitä on suorastaan kohuttu. Karteesoluhoidolla tarkoitetaan sitä, että siinä kerätään potilaasta tai tulevaisuudessa toivottavasti terveestä luovuttajasta verestä T-soluja, T-lymfosyyttejä, ja niitä muunnellaan geneettisesti ja sitten ne annetaan potilaalle, jossa ne sitten tuhoavat syöpäsoluja. Eli tämä on aika lailla mullistava ja innovatiivinen hoitomuoto. Sitä voidaan käyttää tietyissä leukemioissa ja lymfoomissa, ja erityisesti lymfoomissa se tällä hetkellä on eniten, jos voi sanoa eniten käytetty, se on vasta tulossa käyttöön. Hoidot on Suomessa päätetty keskittää HYKSiin ja TYKSiin. TYKS on tässä sen takia kysymysmerkillä, että sairaalan johtavat lääkärit ovat sen hyväksyneet, mutta taloushallinnon kanssa asiasta ei ole vielä keskusteltu. Hoito toteutetaan kantasolusiirtoyksikössä, näin meillä Suomessa ja myös maailmalla on päädytty siihen, että hoito on niin vaativaa, että siinä täytyy olla luutimen siirroista tai kantasolusiirroista kokemusta. Ja tällä hoidolla voi olla hyvin hankalia haittavaikutuksia, jonka takia myös sitten päivystävä henkilökunta ja teho-osasto on perehdytettävä tähän hoitoon ja komplikaatioiden hoitoon.
Ja miten tämä sitten toimii? Tässä näkyy kuvassa syöpäsolu, se on tässä isompi, ja tämä pienempi on geenimuunneltu T-solu, eli CAR-T-solu, joka on tarttunut syöpäsoluun ja alkanut tuhota sitä. Ja tässä pienemmässä kuvassa näkyy, että syöpäsolun ympärillä on näitä CAR-T-soluja tarttumassa siihen. Ja tässä on kaavakuva tästä CAR-T-solusta, eli on eristetty T-solu, normaali, ja siihen on rakennettu tämmöinen reseptori solun pinnalle, joka tunnistaa syöpäsolun pinnalta tietyn rakenteen ja tarttuu sitten tällä reseptorilla syöpäsoluun. Tässä on yhdenlainen piirros aiheesta. Siinä mennään vähän kauemmas taaksepäin, eli miten tämä tapahtuu. Siinä virusvektorilla, eli viruksen sisällä, siirretään T-solun geeni tänne T-solun sisään. T-solussa on näitä normaaleja reseptoreita, vihreitä. Sitten alkaa tapahtua ja se geeni alkaa tuottaa tänne solun pinnalle tällaisia superreseptoreita, jotka sitten on valmiina tarttumaan syöpäsoluun. Ja tässä on sitten tämmöinen supersoturi valmiina taistelemaan syöpää vastaan. Tässä on kuva CAR-T-solusta. Ja tässä on piirros vielä sitten tästä reseptorista. Täällä on tämä CAR-T-solu ja reseptori tässä. Ja nähdään, että syöpäsolussa on tällaisia pintarakenteita, johon sitten CAR-T-solu osaa tarttua. Tässä vielä yksi piirroskuva. Syöpäsolu on tämä ruskea tai tumma, ja siinä on ärhäkästi CAR-T-solu tarttunut pintareseptoreillaan syöpäsoluun. Ja vielä vähän toisenlainen kuva. Siinä on äkäisemmän näköinen syöpäsolu, oikein tämmöinen inhottava rapumainen, ja nähdään sitten näitä vihreitä pallukoita, eli CAR-T-soluja, jotka ovat käyneet tämän syöpäsolun kimppuun. Tässä edelleen sitten on elektronimikroskooppikuva. Täällä tämä syöpäsolu on tämä pienempi, ja tässä on tämä CAR-T-solu, joka on sitten tunkeutumassa tuohon syöpäsoluun. Ja tässä kaavakuva siitä vielä, miten tämä CAR-T-soluhoito teoriassa toimii, ja on nähty nyt, että käytännössäkin, eli tässä on normaali T-solu, johon siirretään virusvektorilla tämä geeni, joka sitten alkaa tuottaa näitä pintareseptoreja. Nuo vihreät on niitä normaaleita ja tässä on näitä CAR-T-reseptoreita. Ja sen jälkeen CAR-T-solu etsii syöpäsolun ja tarttuu siihen tällä reseptorillaan. Ja mitä sitten tapahtuu? Sen jälkeen CAR-T-solut alkavat lisääntyä ja sitten ne tuottavat tällaisia hormoninkaltaisia aineita, sytokiineja, jotka sitten tuhoaa syöpäsolun. Tässä on vielä tuo vihreä on CAR-T-solu ja sininen syöpäsolu. Nähdään, että se tarttuu syöpäsoluun ja tunkeutuu osittain siihen ja tuhoaa sen. Ja yhden arvion mukaan 20 minuuttia menee siihen, kun annetaan CAR-T-soluja, niin CAR-T-solut hakee syöpäsolun ja tuhoaa sen. Aika nopeaa toimintaa. Ja sitten CAR-T-solun valmistuksesta. Siinä siis tarvitaan tämä geeni, joka on rakennettu geeni, siirretään T-soluun. Ja kun se on siellä T-solun sisällä, se alkaa tuottaa solun pinnalle tätä pintareseptoria, joka tunnistaa syöpäsolun. Ja tässä nähdään CAR-T-reseptori
vähän tarkemmin. Se on tuossa ja rakenteeltaan se on tällainen vähän monimutkainen hökötys. Ja tämä on tosiaan ihan geneettisesti rakennettu. Siinä on ihan tämmöinen oma poikkeava geeni. Ja geenien muokkauksesta muutama sana. Tämä muunnettu geeni, joka on tehty sellaiseksi, että se tuottaa sitä tiettyä pintareseptoria, se siirretään virukseen, joka sitten kuljettaa tämän geenin soluun ja liittyy sitten geenin, solun geeneihin. Ja uusi menetelmä, josta aikaisemminkin olen puhunut, on tämmöinen CRISPR-kaasi geenisakset, joka on siitä kätevä, että sillä voidaan helposti muokata geeniä monesta kohtaa. Tehdä hyvin tämmöinen elegantti geeni ja sen tuottama reseptori. Myöskin CRISPR-kaasikasetti pitää siirtää viruksen avulla soluun, mutta aika paljon tutkitaan nykyään muitakin menetelmiä niin, että ei tarvittaisi virusvektoreita, vaan esimerkiksi tämmöinen transposaasi-menetelmä, jolla voidaan siirtää geenejä soluun. Ja näitä valmistetaan, näitä CAR-T-soluja, suurissa tuotantolaitoksissa, tällä hetkellä USA:ssa, mutta niitä on rakenteilla Eurooppaan. Esimerkiksi Amsterdamiin on tulossa suuri CAR-T-solutuotantolaitos. Tähän on liittynyt hyvin paljon käsityötä. Tämä on työlästä ja hidasta, mutta sitä pyritään automatisoimaan ja vähän tällaiselta näyttää sitten tämä uusi automatisoitu tuotanto. Hoidon toteutuksesta muutama asia. Näitä T-soluja kerätään solujen erottelijakoneella, eli tämä samainen kone, jolla voidaan kerätä luutimen kantasoluja. Ja kerätyt solut lähetetään näihin tuotantolaitoksiin geenimuuntelua varten tuoreina tai pakastettuina. Solujen valmistuminen kestää 3-5 viikkoon. Nyt ollaan juuri saamassa automatisoituja menetelmiä, jolloin se valmistusaika lyhenee tällä hetkellä noin 10 päivään. Kuriiri tuo solutuotteen takaisin nestetyyppitankissa, joka on tämän näköinen. Ja tämän näköinen suunnilleen on sitten se solutuote, eli tuommoinen pikkuinen rasia. Anteeksi, mutta päivystys sattumalta samaan aikaan, mutta soitan sinne ihan kohta. No niin, ja sitten kun kuriiri on tuonut tämän solutuotteen, niin se sulatetaan huoneen lämmössä ja annetaan potilaalle. CAR-T-solulla on rajoituksia. Se ei tällä hetkellä sovellu kaikille potilaille läheskään. Ensinnäkin se tehoaa vain tiettyihin leukemioihin tai tiettyihin leukemioiden ja lymfoomien alatyyppeihin ja nimenomaan sellaisiin, joissa syöpäsolujen pinnalla on tämmöinen CD19-pintaproteiini. Tällaisilla potilailla alustavissa tutkimuksissa on noin puolella saatu pitkäkestoinen vaste ja ehkä pysyvä paraneminen. Ja nämä potilaat ovat olleet sellaisia, joilla mikään muu hoito ei ole tehonnut. Tutkimuksen kohteena on tietysti kehittää CAR-T-soluja muihin verisyöpiin ja sitten myöskin kiinteisiin syöpiin, mutta se on hyvin kaukana tulevaisuudessa. CAR-T-soluhoidolla on myöskin hankalia haittavaikutuksia ja sen takia se vaatii keskittämistä. Osaamista omaaviin keskuksiin. Haittavaikutukset voi olla vakavia ja tällaisia vakavia haittavaikutuksia esiintyy jopa 40%. Kuolemaan johtavia haittavaikutuksia on onneksi vähemmän, vaihtelevasti eri tutkimuksissa niitä on ollut 0-5% hoidetuista potilaista.
Ja mikä tässä voi aiheuttaa menehtymisen? Kuume on tavallinen reaktio. Sen jälkeen voi seurata hengitysvaikeutta, verenpaineen laskua, ripulia, verenvuotoja ja pahimmillaan monielinvauriota, jossa sydän, maksa ja munuaiset lakkaavat toimimasta. Toinen vaikea haittavaikutus on aivooireet, vaikeimmassa tilanteessa aivojen turvotus. Ja koska nämä on vakavia haittavaikutuksia ja henkeä uhkaavia, nämä on hoidettava hyvin nopeasti ja tehokkaasti, ja siihen on oltava hyvä osaaminen. Pitkäaikaisvaikutuksista ei vielä ole tietoa, sen verran lyhyt hoito tämä on. Meillä on nyt noin 5 vuoden seuranta-aika. Tarvitaan vähintään 15 vuotta ennen kuin pystytään sanomaan pitkäaikaisvaikutuksista. Muita rajoituksia karteen soluhoidolle. Potilaalta vaaditaan tiettyjä perusedellytyksiä. Yleistila täytyy olla hyvä, keuhkot terveet, terve sydän eikä infektiota. Ja taudin puolesta myöskin on vaatimuksia. Tautimassan pitää olla pieni ennen karteesoluhoitoa. Jos tautimassa on suuri, silloin teho on pienempi ja sitten myöskin haittavaikutukset on vakavammat. Ja niinpä ennen karteesoluhoitoa tarvitaan tällaista siltahoitoa pienentämään tautimassaa, ja se on yksi aika vaativa osa tätä hoitoa, koska se ei saa olla liian raskas eikä liian toksinen, ei liikaa T-soluja tuhoava, koska tässä vaiheessa vielä solut kerätään potilaasta itsestään eikä vieraasta luovuttajasta. Ja esimerkiksi kortisoni ja solunsalpaaja voivat toimia siltahoitona. Ja sitten lopuksi vielä karteesolujen kehitysohjelmasta. Nyt ollaan jo aika pitkällä siinä, miten tätä karteesolua voidaan saada huomattavan paljon paremmaksi. Tämä ensimmäinen käytössä oleva karteesolu on kyllä prototyyppi, täytyy sanoa, mutta on jo tekniikat, joilla sitä voidaan saada hyvin paljon hienommaksi. Näihin ei mitenkään yksityiskohtaisemmin mennä, mutta niissä kehitysvaiheissa pyritään kaikin tavoin parantamaan solujen tehokkuutta, sitä, että ne toimisivat mahdollisimman monessa syövässä ja sitten tietysti, että niillä olisi vähemmän haittavaikutuksia. Ja tällä hetkellä tilanne on tällainen, että USA:n lääkevirasto hyväksyi vuonna 2017 karteesoluhoidot käyttöön. Euroopan lääkevirasto EMA käsitteli karteesoluhoidot tällaisella kiireellisellä menettelyllä ja hyväksyi hoidot viime elokuussa, ja Suomen viranomaiset antoivat puoltavat lausunnot tälle hoidolle juuri vuoden vaihteessa, Fimea ja Palko. Ja näitä hoitoja käyttää EU-5, 5 Euroopan suurta maata, Saksa, Ranska, Britannia, Italia ja Espanja. Nämä on tulossa myöskin Skandinaviaan ihan näillä hetkillä. Kvalifikaatio on menossa kaikissa Pohjoismaissa ja meillä TYKSissäkin. Se tarkoittaa sitä, että kaikki karteesolujen valmistajat, nämä firmat, jotka niitä valmistaa, niin niiden pitää jokainen hoitava keskus erikseen tarkastaa ja niin sanotusti kvalifioida, todeta, että keskus on pätevä antamaan tätä hoitoa. Kiitos.